Joo. Sieltä vähän päivitystä. Katso, tuossa pilikki reesulle. Tuossapa mulla on... Yleensä mulla on tämä... Tämä arsenaali mukaan. 11 vappua mulla on. Yleensä. Ja niissä kaikissa tosiaan on eri. On jikiä. On morria. On tasuria. Sitä minä koitan ensi kerralla yhtä uutta juttua. Sitä minä en vielä sano mitään. Sitä koitan semmoista mielenkiintoista testosysteemiä. Ja tosiaan vaikka minkä näköistä kaveria on. Siivon päässä ja nopeasti se on vaaheltua, kun on. Eihän niitä jaksa ruveta siellä. Siellä on tosiaan sitten tasuureita löytyy. Morria, sieltä löytyy morria. Sitten tietenkin jiki. Jiki-arsenaalit ja vähän isompa takki. Joskus kannattaako, että on ihan överi, iso. Saattapa joskus jopa aktivoida ahvenen ja sun muu. Sieltä löytyy sitten lisää tietenkin vapaa-arsenaali, jos tuntuu, että vapaat loppuu. Tiellähän on vaikka minkä pituus, että niin kuin veneepilikin, että tuossa on tuon kokoinen kirpunvanteke. Tuo menisi jopa ismette kalastukseen tämä vapaa. Että eri pituusia löytyy kehionkin ja sieltä löytyy sitten ihan haspelikiloja pilikintää ja pienempiä keloja sun muita. Ja näin mikkästi. Sieltä löytyy sitten noita kesäkalastuksessa. Vähän haspeleita. No onhan mulla tuossa nyt 16. No 16 settiä mulla on kesäkalastuksessa, niin eri setti, no eihän siinä periaatteessa ole paljon vielä, että kesällä tullut tai keväällä tullut semmoinen 7 settiä lisää uutta, että tiedän jo tässä vaiheessa, että mitä uutuuksia niin ensi kaudelle tullut, niin ainakin semmoinen 7 settiä, perhosettiä tullut ehkä pari, että kertyyhän niitä väkisi sitten, että satoa. Mutta ehkä siinä seuraava pilikkireissua varten laittelen tässä vähän touhuan taas luolan syövereissä. Täällähän aika kuluu rattoisasti, kun sapi touta kalavehkeiden parissa, mikä se parempa. Töissä ja kotona, niin saa touta kalavehkeiden kanssa. Mutta ei tässä tämän kummasempia. Vähän siinä on semmoista pientä arsenaalia. Ja, jatketaan harjoituksia ja tosiaan näistä seteistä sitten, niin tuo oli se uusin setti, mikä on myynnissä, niin tuli se Pottukora 2018. Ja se on aika paljon, siinä on kirpunut tuo setti, niin aika paljon saman näköinen. Tulee paitsi kirpulla on korkkikahvilla tuo. Mutta ei tässä mitään. Ei näistä sen enempää ja jatketaan seuraavan videon parissa ja tiedä vaikka 100 tässä pilikkijaksoa. Ei muuta kuin näin kuin ja näihin tunnelmiin täältä.